Hei joulu, tule meille, koti tuoksuu pipareille. Moi, mä olen Pekka Simojoki. Keskellä korona-aikaa tuli viesti runoilija tytti Issakaiselta, että hänellä on sellainen pieni runko tämmöisestä lasten joulumusikaalista. Ja sitten me nähtiin tytin kanssa ja tänään meillä on Hei joulumusikaali. Tämä musikaalin semmoinen ydinajatus on se, että kuinka saada tämmöinen ikiaikainen juhla, joulu, jotenkin elämään niin kuin lasten maailmassa. Ja me viedäänkin tässä lapset niin kuin keskelle sitä joulua. Ja kansalaiset! Minä olen keisari Augustuksen sanan saattaja. Kaikkein hienointa näissä on se lasten yhdessä tekeminen ja se ilo ja se energia ja se innostus, joka näkyy niin kuin kaikessa. Meillä on semmoinen unelma, että nämä laulut vois alkaa elää. Hei joulu vois löytää tiensä eri kuorojen ohjelmistoon ja musiikkiopistojen ja seurakuntien lapsikuorojen ohjelmistoon. Ja sitä vois tehdä omia versioita eri puolilla Suomea. Tällaisissa jutuissa tapahtuu aina se ihme. Se on niin kuin enemmän kuin osiensa summa. Niin kuin tässä Hei joulu-laulussa kertosäkeessä sanotaan, että rakkaus kasvaa, kun se jaetaan.